kaiken ikäiselle, kunhan ylletään. Meillä on pari lisäpenkkiä, että pienemmästi ylletään sille polkapelle. Se on ainoa rajoite. Siinä läski. Voidaan koklaa. Siinä. Tää varmaan ottaa vaan toi potku pois päältä. Niin ottaa sen pois. Niin, ettei räpähä sormille. Joo. Onko se paljon ajanut sen? Ajaa oikein. No siis nää on ihan eri tuntuu. Mä tekee mieli kokeilla uudestaan. Mä pelasin yksi simulaattori, niin sit toi maisema huijaa tässä niin paljon. Nopeus on niinku oikee, mutta maiseman vaihtuminen on eri huomaa. Ja mä vein siinä sekaisin. Että pitäis vaan seurata sitä mittaristoa silleen, mikä on oikeesti jälkinopeus. Niinku oikeesti elämässä, niin sitä se toimii. Mut se jää. Pidä kiinni vaan. Kiinni. Работает карта. Нужно ехать на карте тоже. Я тебе сказал, сходи, спроси. Нам проезды. Пошли. Ну как я пойду в Рим? О май гад, ты уже